Maaliskuussa nuorten maahanmuuttajien jengitappelussa Helsingin rautatieasemalla yksi menetti henkensä. Maaliskuussa Pikkuhuopalahdessa mailoin ja veitsin varustautunut maahanmuuttajajengi ryösti ja pahoinpiteli törkeästi. Itä-Uudenmaan poliisi on jo varoittanut järjestäytyneen rikollisuuden tunnukset täyttävistä katujengeistä. Tässä on siis pari esimerkkiä nyky-Suomesta. Hiljaiseksi vetää, mitä tälle maalle on tapahtumassa. Suomi toistaa nopeutetussa tahdissa kaikki Ruotsin maahanmuuttopolitiikan virheet. Tästä seuraa samaa kehitystä kuin Ruotsissa: katuväkivaltaa, huumerikollisuutta, jengiytymistä. Lista on loputon. Arvoisa hallitus, me perussuomalaiset haluamme turvallisen Suomen. Miten aiotte puuttua tähän tilanteeseen? Hyvä kysymys. Ja ministeri Ohisalo. Arvoisa puhemies, kiitokset tärkeästä ajankohtaisesta kysymyksestä ja huomioista. On aivan totta, että tämä vaikea koronavuosi on vaikeuttanut entisestään niiden ihmisten asemaa, hyvinvointia ja tilannetta tässä yhteiskunnassa, jotka voivat huonosti jo ennen koronakriisiä. Tämä kriisi on näkynyt kasvaneina nuorisopsykiatrian jonoina, nuorten oireiluna, pahimmillaan erittäin vakavina rikoksina. Valtioneuvosto on juuri tänään julkaissut sisäisen turvallisuuden selonteon, jossa muun muassa nostetaan näitä kysymyksiä esille. Myös parlamentaarinen seurantaryhmä on osallistunut selonteon työstämiseen, ja haluan tässä kiittää kaikkia hyvän panoksen tälle työlle antaneita kansanedustajia. Aivan keskeistä on se, että yksikään ihminen ei jää ulkopuolelle tässä yhteiskunnassa, että meillä on moniviranomaisyhteistyötä. Koulujen arjessa on niitä turvallisia aikuisia, joita valitettavasti monien lasten ja nuorten kotona ei välttämättä ole. Meidän pitää pystyä ennaltaehkäisemään entistä useampi rikos, entistä useampi onnettomuus. Me tiedetään, että rikoksia tekee tässä yhteiskunnassa ja pieni prosentti täynnä. Näiden ihmisten hyvinvointia nyt ne muun muassa on nostettava. Edustajat, jotka haluavat tästä aiheesta esittää lisäkysymyksiä, nouskaa seisomaan ja painakaa V-painiketta. Edustaja Ronkainen jatkaa. Arvoisa puhemies, tänään tosiaan hallitus on julkaissut sisäisen turvallisuuden selonteon, jossa annetaan ymmärtää, että Suomessa katujen turvallisuus vuosi vuodelta paranee. Tämä on kaukana todellisuudesta, sillä viime vuonna henkirikollisuus kasvoi vuodessa jopa neljänneksen. Selonteossa maahanmuuttajien aiheuttama rikollisuus sivuutetaan täysin. Valitettavasti joudun tässäkin toteamaan, että erityisesti Afrikasta ja Lähi-idästä tulleet korostuvat väkivaltarikostilastoissa. Te olette tarjonneet maahanmuuttajien aiheuttamiin turvallisuusuhkiin ymmärrystä, hyysäämistä. Me haluamme tarttua juurisyihin olemalla jakamatta oleskelulupia niin kuin liukuhihnalla ja poistamalla rikolliset maasta. Arvoisa hallitus, aiotteko puuttua maahanmuuttajien aiheuttamaan turvallisuusuhkaan nykyistä ankarammin ja miten tulette toimimaan? Ja ministeri Ohisalo. Arvoisa puhemies, oikeusvaltiossa viranomaiset ottavat kiinni rikollisia ja oikeusvaltion viranomaiset myös sitten tuomitsevat niitä rikollisia, ihan jokaisesta rikoksesta. Kyse on siitä, että onko meillä jatkossakin tarpeeksi niitä viranomaisresursseja. Tästä salista on viimeksi eilen kuultu, kuinka kehyksiin olisi pitänyt palata, entistä enemmän rahaa olisi pitänyt leikata. Erityisesti kysyimme kokoomukselta täällä, että mistä kokoomus olisi leikannut, kun mietitään vaikka turvallisuusviranomaisten resursseja. Haluan kuulla kokoomukselta erityisesti, miksi turvallisuusviranomaisten resurssit ovat olleet niin huonot pitkään vuosia. Miksi poliisien määrä on vähennetty? Tämä hallitus on jo lisännyt poliisien määrää ja tulee jatkamaan tällä tiellä, ja toivon, että myös tulevat hallitukset panostavat tähän. Mutta se ei riitä. Turvallisuus rakentuu monien viranomaisten yhteistyössä. Ei vain sillä, että viime kädessä paikalle tulee poliisi. Se ei riitä. Pitää tapahtua paljon jo aikaisemmassa vaiheessa, varhaiskasvatuksessa, koulutuksessa, ja neuvoloissa. Tähän kohtaan hallintovaliokunnan puheenjohtaja, edustaja Purra.
Arvoisa puhemies! Suoraan sanottuna voin pahoin, kun kuuntelen tuota välttelevää puhetta. Me puhumme maahanmuuttajien rikollisuudesta ja jengeistä. Te vastaatte koronalla ja kokoomuksella. Hyvin outoa. On muun muassa aivan totta, että jengejä ja väkivaltaa on aina ollut, mutta tosiasia nyt on, että niin Suomessa kuin muissakin maissa maahanmuuttajat ja maahanmuuttajataustaiset ovat erittäin yliedustettuja näissä mainituissa väkivallan teoissa ja rikoksissa. Kyse ei ole koronasta, kyse ei ole rasismista, kyse ei ole monesta muustakaan teidän esittämästänne asiasta. Kyse on maahanmuutosta, huonon maahanmuuttopolitiikan aiheuttamista seurauksista, joilta te suljette silmänne. Kysyn, kuinka kauan te aiotte jatkaa tätä ylimielistä asennettanne, jos meitä kohtaan, niin niitä suomalaisia ihmisiä kohtaan, jotka välittävät maamme ja lastemme turvallisuudesta ja hyvinvoinnista? Ja ministeri Ohisalo. Kuten sanoin äsken, kyse on siitä, että meillä täytyy tässä yhteiskunnassa olla paikka aivan jokaisella ihmisellä. Voidaan puhua hyvästä ja huonosta maahanmuuttopolitiikasta. Itse ajattelen, että huonoa maahanmuuttopolitiikkaa on sellainen politiikka, jossa sysätään osa ihmisistä täysin syrjään, täysin ulkopuolelle, vailla mahdollisuuksia työhön, koulutukseen, terveydenhuoltoon, keskellä tällaista pandemiaa esimerkkinä. Onhan se nyt aivan selvää, että mitä enemmän ihminen on mukana yhteiskunnassa, sitä vähemmän hän päätyy esimerkiksi rikosten pariin, sitä vähemmän hän päätyy vaikkapa onnettomuuksien uhriksi. Meillä on tästä tilastotietoa hyvin paljon. Toivon, että täällä eduskunnassa laajalti perehdytään tähän sisäisen turvallisuuden selontekoon ja katsotaan todella, että missä ne turvallisuusuhat on. Ja niitä turvallisuusuhkia on monia. Kukaan ei vähättele yhtäkään rikosta tässä yhteiskunnassa, mutta ne rikokset ja rikolliset tuomitaan. Niin oikeusvaltiossa toimitaan. Ja toivottavasti myös puututaan siihen, että nämä ihmiset eivät päädy jatkossa tekemään rikoksia. Ja silloin tarvitaan myös muita viranomaisia kuin niitä poliiseja. Ja myös pääministeri Marin tähän. Arvoisa puhemies, kaduilla tapahtuva väkivalta, kodeissa tapahtuva väkivalta, kouluissa tapahtuva väkivalta ovat kaikki erittäin vakavia asioita. Erittäin vakavia asioita, joista me jokainen kannamme huolta. Mutta tartun nyt tähän perussuomalaisten aiheeseen, koska tämä antaa myös vääristyneen kuvan siitä, minkälaisia ihmisiä Suomessa asuu. Ei ole niin, että jokainen täällä muualta tullut olisi väkivaltarikollinen, olisi ihminen, joka tekee väärin. Meillä on tässä maassa lukuisa joukko tänne tulleita ihmisiä, jotka tekevät ahkerasti töitä, kasvattavat perheensä, rakentavat tätä yhteiskuntaa, ihmisiä, jotka yhtä lailla kantavat huolta Suomen tulevaisuudesta, kuten myös täällä syntyneet ihmiset. Tämä ilmiö, katuväkivalta, perheessä tapahtuva väkivalta, kouluissa tapahtuva väkivalta, se on vakava. Ja siihen pitää puuttua, mutta on myös väärin, että täällä halutaan antaa mielikuva, eikä vain täällä, vaan perussuomalaiset tätä mielikuvaa laajasti haluavat viljellä, että jokainen maahanmuuttaja olisi jollakin tavalla ja henkilö, joka ei tähän yhteiskuntaan sovellu. Näin ei ole. Täynnä. Edustaja Halla-aho. Arvoisa puhemies, kaikkialla Länsi-Euroopassa sisäisestä turvallisuudesta on tulossa yhä suuremmassa määrin maahanmuuttokysymys. Tähän ongelmakokonaisuuteen kuuluu asuinalueiden ja koulujen eriytyminen, väkivalta ja huumerikollisuus, jengiytyminen ja islamistinen radikalismi. En edes mene tässä yhteydessä haittamaahanmuuton taloudellisiin vaikutuksiin. Suomessa, toisin kuin muissa Pohjoismaissa, maahanmuutto pyritään sivuuttamaan sisäistä turvallisuutta koskevassa keskustelussa. Meillä myös toistellaan sitä, että Suomi on onnistunut kotouttamisessa paremmin kuin muut maat. Kuitenkin, jos tarkastellaan Afrikasta ja Lähi-idästä tulleiden ihmisten työllisyysastetta, tukiriippuvuutta, koulumenestystä tai rikollisuutta, Suomi on OECD:n surkeimpia epäonnistujia kotouttamisessa. Ruotsissa lähiöt palavat ja pommit paukkuvat. Mihin näyttöön perustuu se optimismi, että sama ei ole edessä täällä, jos heikosti kotoutuvan väestön määrä jatkaa kasvuaan? Ja ministeri Ohisalo. Arvoisa puhemies, kun perussuomalaiset ovat kovin huolissaan siitä, että kotoutumisessa on ongelmia, olen samaa mieltä siitä, että kaikki ihmiset eivät yhtä lailla helposti kotoudu. No eikö meidän silloin poliitikkoina pidä tähän puuttua?
Perussuomalaiset ovat vastustaneet sitä, kun on pohdittu, että rakennetaanko lisää kohtuuhintaisia asuntoja ja tehdäänkö sekoittavaa asuntopolitiikkaa vaikka asumisen ja maankäytön ohjelmien yhteydessä Helsingissä. Mitä tuli vaikkapa koronan toimeentulotuen, koronalisään? Perussuomalaiset vastusti tätä, koska kaikista pienituloisimpien ihmisten joukossa ehkä on myös kyllä maahanmuuttajataustaisia ihmisiä. Mitään sellaista politiikkaa, joka nostaa ihmisiä vaikeasta asemasta, perussuomalaiset eivät ole valmiita tekemään. Te sysäätte osan ihmisistä sivuun, syrjään, jätätte ihmiset ilman tukea oman onnensa nojaan. Miten te oletatte, että tällainen yhteiskunta ruokkii jollain tavalla yhteistä turvallisuutta ja yhtenäisyyttä? Peräisin kyllä jossain määrin perussuomalaisiltakin vastuuta siitä, että näkisitte ja niitä ongelmia, joita meillä tässä kotouttamisessa on. Ministeri Haatainen. Puhemies, tämä perussuomalaisten nostama kysymys kotoutumisesta ja siinä onnistumisesta niin on ihan aiheellinen. Tämä hallitus satsaa kotouttamiseen monilla eri sektoreilla. Puhuitte koulutuksesta, olen aivan samaa mieltä. Niin täällä Suomessa syntyneiden, oli he mistä tahansa tulleita, mikä äidinkieli tahansa, niin heille olennaista on se, että he saavat koulutuspolun, sitä vahvistetaan ja toisen asteen tutkinto tulee nyt kaikille. Oppivelvollisuuden laajentaminen on yksi näisen erittäin keskeisenä asiana, jolla me varmistamme sen, että nuoret pääsevät kiinni koulutuksen kautta tähän yhteiskuntaan ja pääsevät myös sitä kautta paremmin työhön. Kielitaitoon satsaaminen tulee olemaan iso asia. Se on tänä päivänä puutteellista. Siihen pitää satsata, että kielikoulutusta on myös saatavilla. Yksi asia, johon minusta entistä enemmän pitää kiinnittää huomiota, on myös kotona lapsiaan hoitavat äidit, heidän kielitaitoonsa ja mahdollisuuksiinsa päästä työmarkkinoille kiinni yhteiskuntaan integroitumaan. Kotoutumisohjelma tulee eduskunnan käsittelyyn ja siitä pääsee eduskunta keskustelemaan. Edustaja Rydman. Laajasti. Arvoisa herra puhemies, on ilman muuta selvää, ettei kaikkia yhteiskunnallisia ongelmia voi laittaa maahanmuuton syyksi. Ja on myöskin selvää, ettei maahanmuuttajien parissa ilmenneitä ongelmia pidä käyttää leima-aseena kaikkien maahanmuuttajien leimaamiseen. Yhtä ilmeistä on, että esimerkiksi kuvatunlaisissa nuorisoväkivaltatapauksissa maahanmuuttajataustaisten nuorten osuus on niin merkittävällä tavalla yliedustunut, ettei sitäkään seikkaa voi pois sulkea syyllistymättä melkoiseen poliittiseen ylimielisyyteen. Valitettavasti on niin, että tietyiltä alueilta tuleva joukottainen maahanmuutto on kaikkialla läntisessä Euroopassa ollut omiaan synnyttämään samankaltaisia ikäviä kielteisiä yhteiskunnallisia ilmiöitä, jollaiset ovat vähitellen rantautuneet Suomeen. Kysyisin asiasta vastaavalta ministeriltä, miten hallitus aikoo varmistaa sen, että maahanmuutto tämänkaltaisilta alueilta säilyy siinä määrin hallittavana, ettei kotoutuminen kohtuuttomasti vaikeudu. Ministeri Ohisalo vastaa. Arvoisa puhemies, kysymys on oikein hyvä ja siinä viitataan toki siihen myös hyvin vahvasti, mitä Suomi tekee yhteistyössä muiden Euroopan unionin jäsenvaltioiden kanssa. Moni tässä salissa tietää, että eurooppalaista maahanmuuttopolitiikkaa, turvapaikkapolitiikkaa on yritetty uudistaa vuosia. Askelia otetaan jatkuvasti eteenpäin. Yhteinen turvapaikkavirasto EASO alkaa vähitellen saada suurempaa roolia. Yhteinen maahanmuuttopakti etenee komissaarin esittämällä tavalla ja puheenjohtajavaltio Portugali on sitä hienosti vienyt eteenpäin. Tässä yksikään maa ei tule pärjäämään yksin. Meillä täytyy olla maahanmuuttopolitiikka, turvapaikkapolitiikka EU:ssa yhteinen, sellainen, jossa kansainvälinen oikeus suojeluun on edelleen olemassa. Toisaalta, jossa EU myös puuttuu siihen, mitä tapahtuu jo ennen kuin saavutaan EU:n rajoille. Mitä tapahtuu, kun saavutaan, kun ollaan siellä rajoilla ja mitä tapahtuu sitten rajojen sisäpuolella. Kaikkiin näihin kolmeen eri vaiheeseen tästä maahanmuuttopaktista on tulossa työkaluja. Tätä olemme valiokuntien kanssa myös eduskunnassa käsitelleet ja työ jatkuu. Seuraavaksi edustaja Essayah. Arvoisa puhemies, rikoskierre tai päihdekierre tai vakava itsetuhoinen käyttäytyminen on saatava lapsen ja nuoren kohdalla katkaistua, olipa hänen taustansa sitten maahanmuuttajataustainen tai kantasuomalainen.
Tällä hetkellä meillä Suomessa on käytössä tällainen niin sanottu EHO-menetelmä, eli erityinen huolenpito lastensuojelussa. Kuitenkin tilanne on sellainen, että erityisen huolenpidon paikkoihin on 1–2 kuukauden jonot. Ja monesti tämä tilanne on sellainen, niin kuin näissäkin edellä kerrotuissa tapauksissa, mitä täällä kyselytunnilla on tuotu esille, että tähän tilanteeseen on pystyttävä puuttumaan välittömästi. Mitä hallitus aikoo tehdä, että meillä pystytään näihin erityisen huolenpidon yksiköihin saamaan lyhyemmät jonotusajat ja että näiden nuorten elämäntilanteeseen voidaan välittömästi puuttua? Heistä monet ovat alaikäisiä, heitä eivät välttämättä vielä edes rikosoikeudelliset vastuut kosketa, ja kuitenkin tämä tilanne on vaarallinen heille itselleensä ja muille. Arvoisa puhemies, olen erittäin iloinen, että kansanedustaja Essayah ottaa tämän asian esiin. Tämä on vähän sellainen monimutkainen juttu tämä asia juuri siksi, että me ei ehkä olla huomattu, että kuinka kova tämän hetken paine tuon lastensuojelussa on. Olen samaa mieltä teidän kanssanne. Mä yritin esittää jo parannuksia kehysriihessä näihin asioihin, ja eilen juuri ministeriössä keskustelimme lasten ja nuorten parissa tätä virkatyötä tekevien kanssa siitä, että esitämme myöskin budjettiriiheen parannuksia tähän koko kokonaisuuteen, miten erityistä huolenpitoa vaativien lasten osalta sekä ammattilaisten määrän suhteen, mutta myöskin tämän työjärjestämisen suhteen ja resurssien suhteen, niin täytyy pystyä tekemään muutoksia. Kysymys on tietenkin rahasta, mutta olen samaa mieltä siitä, että yhteiskunta ei kestä pitkällä aikavälillä, että näitä asioita ei pyritä hoitamaan paremmin. Ja tästä on myöskin työryhmätyö valmistunut, joten siltä pohjalta ehdotuksia on kyllä pöydässä. Edustaja Al-Tae. Arvoisa puhemies, kun katsoo tätä turvallisuustilannetta ylipäänsä ja ottaa huomioon tämä maahanmuuttajien osuus siinä, niin onhan se toki huolestuttava. Prosentuaalisesti maahanmuuttajarikollisten osuus on yhtä suuri kuin perussuomalaisten tuomittujen osuus tässä eduskunnassa, ja siitäkin olen huolissani. Syrjäytymistä, kun lähdetään tutkimaan kokonaisuutena, niin Ruotsin mallia täytyy välttää. Ministeri Ohisalo, miten me voimme välttää Ruotsin liittyvää kehitystä? Siitä puhutaan paljon. Millainen asuntopolitiikka meillä on turvallisuuden näkökulmasta? Millainen koulutuspolitiikka meillä on? Miten Suomessa asuvat maahanmuuttajat, miten heidät voidaan varmistaa, että he on töissä ja koulutuksessa veronmaksajina tulevaisuudessa osa tätä yhteiskuntaa? Millaista politiikkaa, turvallisuuspolitiikkaa tähän liittyen olette valmistelleet? Ministeri Ohisalo. Arvoisa puhemies, kysymys on erittäin hyvä, ja juurikin tämä tänään julkaistu sisäisen turvallisuuden selonteko lähtee siitä laajasta turvallisuuskäsitteestä, että puhumme yhtä aikaa siitä, kuinka rakennamme asuinalueitamme kestävästi niin, että samoilla alueilla asuu erilaisista taustoista, erilaisissa elämäntilanteissa olevia ihmisiä, lapset kohtaavat toinen toisiaan päiväkodista lähtien. Jokainen lapsi, nuori saa tarvitsemaansa tukea kouluissa, varhaiskasvatuksessa. Ja ylipäätään se, että vaikkapa turvallisuusviranomaiset ovat mukana entistä enemmän myös siinä ennaltaehkäisevän työn puolella. Myös vaikkapa pelastusviranomaisilla on valtavan suuri rooli ennaltaehkäisyssä. Sanon sen uudestaan. Me tiedämme, että onnettomuudet ja rikokset kasautuvat pienelle joukolle tässä yhteiskunnassa. Näiden ihmisten hyvinvointiin erityisesti täytyy kiinnittää huomiota. Tämä parantaa laajasti koko yhteiskunnan turvallisuutta, että tästä maasta ei tule sellainen maa, jossa ei uskalleta enää iltaisin kävellä kaduilla. Tai että täällä pitää rakentaa muureja rikkaiden asuinalueiden ympärille. Sellaista Suomea me emme halua. Suomi on maailman turvallisin maa, ja sellaisena täyttynyt. Se pidetään. Seuraava kysymys, edustaja Tynkkynen. Kiitoksia, arvoisa herra puhemies. Hyvä pääministeri, te nautitte hyveposeeraamisesta, mutta todettakoon, että tässä salissa yksikään edustaja ei ole todennut, että kaikki maahanmuuttajataustaiset olisivat rikollisia. Te olette ainut, joka tämän mielikuvan on tässä salissa nostanut esille. Poliisien määrää todellakin pitää lisätä, mutta se ei ratkaise itse juurisyitä. Jos nämä lieveilmiöt pääsee kasvamaan, niin sen jälkeen rasismi Suomessa valitettavasti tulee nousemaan, ja siitä tulisi olla syytä huolissaan.
Eduskunnan arvovaltaa syö se, että te heitätte oppositiolle koko ajan märkää rättiä, ettekö te vastaa kysymyksiin. Oletteko te valmiita tunnustamaan maahanmuuton lieveilmiöt ja sen yhteyden tähän klaaniutumiseen, ja mitä te konkreettisesti olette valmiita tekemään sille? Pääministeri Marin. Niin, arvoisa puhemies, on kuitenkin niin, että aika harva asia tässä salissa keskustelussa on perussuomalaisten esiin nostama ilman, että siihen jollakin tavalla jonkun mutkan kautta kytketään maahanmuuttoa. Kuka voi olla puhua? Maahanmuutosta pitää puhua. Maahanmuutosta pitää puhua. Me tarvitsemme työperäistä maahanmuuttoa. Ongelmista pitää puhua. Meidän pitää puuttua kotoutumiseen nykyistä paremmin. Meidän pitää saada ihmiset työn ja koulutuksen piiriin. Meidän pitää huolta, että joka ikinen suomalainen, on hän täällä syntynyt tai tänne muualta tullut, voi tässä yhteiskunnassa pärjätä ja rakentaa tätä Suomea eteenpäin. Meidän pitää yhdessä sitä pitää huolta. Meidän pitää myös puhua ongelmista. Mutta on myös niin, että perussuomalaisten puheista kovin harvoin tulee niitä aitoja ratkaisuja, joita täällä on hyvin kuvattu. Se, että näihin ongelmiin puututaan ajoissa, se, että me panostamme kotoutumiseen, se, että me panostamme koulutukseen, että me panostamme työnsaantiin, että me puutumme niihin ongelmiin aluissa, että me puutumme juurisyihin. Näitäkin puheenvuoroja soisin perussuomalaisten suusta kuulla. Ja nyt taas on minuutti täyttynyt, edustaja Zyskowicz. Me puutumme ajoissa teette. Arvoisa herra puhemies, ministeri Ohisalo, teiltä kysyttiin, mitä aiotte tehdä tämän nuorten katuväkivallan osalta, joka on pahentunut esimerkiksi Helsingissä. Te vastasitte moittimalla kokoomusta. Mistä siinä oli kyse? Siinä on kyse siitä, että kun te, hallitus, ensin lisäsitte 1400 miljoonaa euroa vuodessa pysyviä menoja, niin tästä huolimatta te ette ole pystyneet pysymään valtion kehyksissä, siis menokehyksissä. Ja se johtuu siitä, että te ette pysty priorisoimaan menoja. Mieluummin lisäätte, ja kaiken te teette velaksi lastemme piikkiin. Ministeri Ohisalo, eikö teille tule mieleen, että jostain muualtakin voisi säästää kuin poliisilta? Ja niinpä edelleen teiltä kysyn tämän alkuperäisen kysymyksen, että mitä te aiotte tehdä tämän nuorisoväkivallan estämiseksi? Ja ministeri Ohisalo. Arvoisa puhemies, kuten sanoin moneen kertaan, tämä sisäisen turvallisuuden selonteko muun muassa tarttuu näihin kysymyksiin. Mitä tehdään sille tilanteelle, että osa ihmisistä, osa nuorista jää niin ulkopuolelle, että mitään muuta suuntaa elämässä ei ole kuin lähteä rikollisporukan matkaan? Tämä on erittäin huolestuttava kehitys, johon ensinnäkään Suomi ei vastaa yksin. Teemme aktiivista yhteistyötä sekä Europolin että Interpolin ja ylipäätään kansainvälisten kumppanien kanssa, jotta kansainvälisiltä rikollisliigoilta saadaan voimat pois. No, samaan aikaan tässä yhteiskunnassa moniviranomaisyhteistyöllä, ankkuritoimintaa esimerkiksi levittämällä ympäri tätä maata, jossa poliisi, sosiaali- ja terveydenhuollon viranomaiset yhteistyössä koulujen kanssa puuttuvat hyvin aikaisessa vaiheessa niihin tilanteisiin, joissa nähdään, että lapsella nuorella on ongelmia ja lapsi, nuori on menossa väärään suuntaan elämässä. Tässä on erittäin hyviä tuloksia tästä työstä. Jos tällä ei päästä kiinni, meiltä löytyy myös exit-toimintaa, joka on sitten vahvasti jengirikollisuuteen kytkeytyneiden ja ihmisten poissaamista tähän kysymykseen sieltä vielä ministeri Henriksson. Erittäin tärkeätä. Arvoisa puhemies, tärkeä keskustelu, ja katuväkivalta on asia, mitä on otettava vakavasti. Tässä on myös hyvä huomata, että hallituksella on jo projekteja käynnissä. Meillä on oikeusministeriössä rikoksilla oireilevien nuorten toimintamalli käynnistymässä. Meillä on 4 pilotointikuntaa, jossa otetaan käyttöön uusi toimintamalli, jossa usein rikoksiin syyllistyvät nuoret yritetään saada sellaisen poikkihallinnollisen avun piiriin, että he lopettavat tämän käytöksensä. Tätä toimintamallia viedään eteenpäin Vantaalla, Oulussa, Rovaniemellä ja Turussa, ja tähän todella hallitus panostaa, ja tämä projekti on jo käynnistynyt. On erittäin tärkeää, että me myös otamme opiksi
siitä, mitä Ruotsissa on tapahtunut ja mitä me voimme vielä välttää. Tässä on oltava niin kuin silmät ja auki ja tehtävä oikeat asiat oikeaan aikaan. Arvoisa herra puhemies, turvallisuustilanne on kohtuullinen Suomessa, mutta pitää olla valpas ja varautunut. Keskusta katsoo, että ihmisten turvallisuus on tärkeä asia, mutta myös varautuminen hyvällä säällä on tosi tärkeää. Kuten tiedämme, niin terroristijärjestöt ne yrittää radikalisoida myös nuoria ja palkata niitä omiin riveihinsä. Niin, arvoisa oikeusministeri, keskusta on ottanut esille myös terroristilainsäädännön kiristämistä. Ja varsinkin siinä ne järjestöille, että millä tapaa, jos joka muista myös suunnittelee, mitä tälle ollaan tekemässä terroristilainsäädännön osalta. Ministeri Henriksson. Arvoisa puhemies, keskustan ministerit ja kaikki muutkin ministerit ovat tänään olleet hyväksymässä esityksen, jonka myötä terrorismilainsäädäntöä nyt kiristetään. Tämä nyt koko hallituksen osalta koko eduskunnalle tiedoksi. Terroristiryhmän toimintaan osallistumisen rangaistavuus, niin se laajenisi nyt merkittävästi, kun rangaistavaksi tulee yleisesti terroristiryhmän terroristisen rikoksen toiminnan kannalta olennaisen tehtävän hoitaminen. Tämä olennainen tehtävä olisi esimerkiksi osallistuminen terroristiryhmän aseelliseen toimintaan, terroristiryhmän toimintavalmiudesta huolehtiminen, terroristiryhmän ruoka- ja vesihuollosta huolehtiminen ja sekä sellaisen ideologisen tai uskonnollisen koulutuksen antaminen, jolla oikeutetaan terrorismirikosten tekemistä ja kannustetaan niiden tekemiseen. Eli tämä esitys on nyt tulossa eduskuntaan. Tästä voimme keskustella enemmän ja ensi viikolla varmaan. Minuutti täynnä. Edustaja Kilpi. Arvoisa puhemies, viime vuonna oli 50 henkirikosta, jossa tekijänä oli alaikäinen. Normaalistihan niitä on 9-16, joten tämä kasvu on aika valtavaa. Tilanne on saatava hallintaan, se on selvä asia, ja se vaatii resursseja. Ennaltaestävää toimintaa, monenlaista toimintaa ja mitä poliisien määrää, sitähän pitää lisätä, niin kuin siellä sisäministeri on monta kertaa näin sanonut. Mutta kuitenkin, julkisen talouden suunnitelmassa niin on merkittynä, että siellä sisäministeriön hallinnonalaan kohdistuu 7 miljoonan euron leikkauksia. Ja poliisin osalta tämä leikkaustarve on 3,8 miljoonaa. Ja samaan aikaan poliisilaitokselle on annettu jo nyt säästövaatimus. Ja tilannehan on se, että jo nyt kaikille valmistelupoliisille ei ole tarjolla virkoja. Arvoisa sisäministeri, miten voidaan lisätä, jos pitää koko ajan vähentää? Miten se on mahdollista? Mikä on totuus ja poliisien määrän suhteen? Sisäministeri Ohisalo. Arvoisa puhemies, hyvä kysymys, tärkeä sellainen. Hallitusohjelmassa on linjattu, että ensi vuoden loppuun mennessä 7500 poliisimiestä ja naista löytyy tästä yhteiskunnasta. Tällä hetkellä ollaan noin 7400. Ollaan pian pääsemässä 450, eli vielä on joitain kymmeniä poliiseja, joita tähän pääsemiseksi tarvitsemme. Tämä tulee tarkoittamaan lisäresurssipainetta, kyllä, ja olemme tästä hallituksessa keskustelleet. Selonteko on linjanneet, että nykykoulutusmäärillä voimme päästä vuonna 30 8800 poliisiin. Mutta tämä tarkoittaa jatkuvasti sitä, että meillä täytyy olla valmius myös tarkastella sitten kehyksen ylittämistä turvallisuusviranomaisten näkökulmasta. Nykyresurssit eivät edes näillä kehyksillä tulisi riittämään. Valitettavasti, kuten sanoin, olen ollut aika tyrmistynyt siitä tilanteesta, jossa sisäministeriön hallinnonala on ollut monen kokoomusministerin näin jälkeen myös. Ja nyt on taas aika täynnä. Edustaja Puisto. Arvoisa puhemies, luin myös tätä juuri julkaistua valtioneuvoston selontekoa sisäisestä turvallisuudesta, ja kyllähän siellä oli mainittu radikalisaatio, terrorismi ja näitä muitakin asioita, mutta ei niitä nyt sen syvällisemmin oltu käsitelty. Ja sanoisin, että ero oli kuin yöllä ja päivällä verrattuna siihen vuoden 2016 sisäisen turvallisuuden selontekoon. Se oli aivan erilainen, siinä pureuduttiin ongelmiin. Kysyn ministeriltä,
että miksi nämä vaikeat asiat on sivuutettu, lähestulkoon sivuutettu tässä uudessa selonteossa. Ja myös toisena asiana haluaisin kysyä, kun se on jäänyt itseltäni hampaankoloon. Aikaisemmin tässä täysistuntosalissa, siitä on jo aikaa, mutta keskusteltiin näistä tyttöjen silpomisista. Ja silloin ministeri Henriksson sanoi, että asiaan on otettu nollatoleranssi. Kuitenkaan juuri ketään ei ollut syytetty, juuri kukaan ei ollut saanut rangaistuksia. Ja kysyisin ministeri Henrikssonilta, että mikä tilanne nyt on. Onko tässä nollatoleranssia vai onko se vieläkin puhetta ja miksi tämä ero puheiden ja todellisuuden välillä? Näin, ja ministeri Henriksson. Joo, ministeri Henriksson. Joo, tähän, arvoisa puhemies, tähän edustaja Puiston viimeiseen kysymykseen. Tämä asia on tulossa myös tänne eduskuntaan. Me ollaan nyt tekemässä linjauksia oikeusministeriössä siitä, että tyttöjen sukuelinten silpomisesta tulisi rangaistava teko. Sehän on jo rangaistavaa pahoinpitelynä, oikeastaan törkeänä pahoinpitelynä. Ja meidän poliisin ja syyttäjän asia on aina katsoa ne yksittäiset tapaukset, ja viranomaiset hoitavat sitten sen, että asiat etenevät tuomioistuimeen. Mutta olen itse katsonut sen tärkeäksi, olen lukenut myös, mitä lakivaliokunta on ollut asiasta mieltä, ja tämä valmistelu on nyt vireillä oikeusministeriössä. Nyt arvoisat edustajat, on aika vaihtaa käsiteltävää aihetta.